saa pari, mä voisin popikatri sopii aika hyvin, että mä saan sanotaan oman biisin, mä otan koreografioita tehnyt siellä maastavaksi. Mä saan aika hyvät siellä ystävät, sit on mistä tavalla teidän ohjelmassa olisi hyvä, mulla on hyvä win-win situation. Tää on aika hauska. Viekää se pois! Hei, mä oikeesti se on mun mielestä aika hyvä idea tavallaan, että ei ole hyvä tänne. Niin olen ajatellut, että voisin sinne jästä, että se voisi saada ja tanssia ei tarvita. Minä otan itse tanssia aika hyvin ja sitten... Finaaliin minä. Tai siis nyt kun Chap on kuollut, niin tavallaan mä voisin tulla sinne sen paikalle, että se sopisi aika hyvin. Se on toimittava nopeasti. Voiko Chapia lakaista ohjelmasta huomaamattomasti? Ei voi johtaja Vel. Hänen kuvansa ovat jo kaikissa ohjelman julisteissa. Entä hänen kappaleensa? Hänen kappaleensa nuoruusajoilta ovat erittäin suosittuja ja kapinahenkisiä. Sensuraikaa ne, mistä minä teille oikein maksan. Sensuurimaa on löydettävä takaisin valtuumme. Korolla takapunti, siellä se on. On aikaa laittaa operaatio kuollut tähti. Aion nimeä tästä rahat kuin musta aukko. Kaikki saksia pois. Musta aukko. Kivat tissit, Staffan. Täällä pitää oikein tappaa, että pääsee sinne huipulle! Lempitunteni empatia nousee pintaan. Noin se sarakapalasti toverisi Haara. Ai, salaa. Ei huomaa mitään. Onko sinulla jotain tekemistä Chap Korhosen kuoleman kanssa? No ei ole! Hyvä, sillä Chapin kuoleman taloudelliset tappiot ovat niin mittavat, että sinulla eikä sinun vasikoillasi olisi niitä varaa maksaa. Meillä on ohjelma tehtävänä. Sinä ei jatkoa. On tää feminismi? Anteeksi, oliko feminismi? Sinä olet sika. Ja sinä ei edelleenkään jatkoa. Laulan, vaik lauluani et kai kuulkaan. Laulan, kun jäljellä ei ole muutakaan. Mä vuosia on ottanut ja hetki kun on koittanut, vie kaiken toivon multa Simona. Pienet turhaan voittavat, vai isot genret voittavat, mä olin liian sinisilmäinen. Simona on kallassa, jään vaille tulevaisuutta, ei countrylla voi saada mainetta. Kuka vois mua lohduttaa, tukea nyt mistä saan, vai jäänkö ilman yhtään ystävää? Laulan, vaik lauluani et kai kuulekaan.
selkään puukottaa, ei kavereita vetää saa, edes kun sua kanturi himottaa. Laulan, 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 vaik lauluani et tai kuultaan. Laulan, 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 kun jäljellä ei ole muutakaan. Hei kaikki Disney-kanavan ystävät. Täällä Hanna Huntara ja hänen kiveä äänensä. Nyt laulamme Mikki Hiirun laulun. Mikki on lähtenyt. Onko edelleen seistä bileristeillä? Mikä? Se on vaan muffissi, pistä naama. Muffissi? Mulle. Anna tän nyt. Siis vitsi mitkä bileet! Oikeesti paras risteily Eva! Mennään hetki käydään!